jos me avataan postia, jota mä siis oon saanut mun serkulta. Ja nää oli tällaiset joulupostit, jotka mä sanon ihan koska mä haluan avata ne nyt. Mut kyllä mä jotkut jätän vielä eri päiville. Esim. Mä en avaa vielä tämmöstä. Enkä tämmöstä. Koska nää on kivoja. Kaikki kivoja näköisiä. Niin nää mä säästän. No sit mä voisin avata itsestään tän. Ja sitten tän. Koska miksi ei. Ja sitten jos joku tällainen, tätä mä en vielä halua avata. Ja sitten on vielä joku muukin. Voisi avata vaikka tän. Mä en tiedä yhtään mitä täällä on. Okei, avataan. Tää on siis joku niinku, tässä lukee, mitä tää voisi olla. Täällä ei lue. Meikkaa, että on joku semmonen, joku juotapa tai johonkin mikiin liittyvää meikinpoistoinen vaikka. Koska mulla on ollut tämmönen keltainen, niin se on ihan samanlainen. Okei, sitten täällä on släy. Joo, näyttää aika släy. Mutta tuntuu, että täällä on joku tämmönen paketti. Tää vois olla sellainen paketti, jossa on highlighter tai semmonen. Sitten tää on lipstick, eli tää voi olla joku hulkilta. Ja tästä näkee, että olisi juicy miten avataan tää, koska tää on pienin ja semmonen, jonka mä niinku tiedän, että okei, avataan nyt. Tää on niinku laitettu teippi tähän ympärille, niin katsotaan semmonen auki. Okei, no aika helposti tää kyllä aukesi. Ei tehty nähdä, kun mä aukasin sen. Näin. No joo, ei tätä vielä on otettu täällä. Joo, tää on Juicy Bomb. Tää on semmonen sinivihreä tai se mikä se on semmonen. Itse niinku irti saa täällä. Apua, se on. Toimitte karvasti. No ei tästä. Joo, tää oli just sellainen. Juicy Bomb. Tämmönen värinen. Mä oon oikeesti tykännyt oikeesti, tai mistä mä tykkään näistä laisista. Tää näyttää, että täällä on vähän jäljellä, mutta on tätä ihan koko pullollinen. Okei, sit avataan tää, koska tästä seuraavaksi varmin. Tai siis apua. Kyllä mä tästäkin voisin olla varma, mutta mä nyt en tästä ole niin paljon varma kuin tästä toisesta. Eli siis mä veikkasin tästä ekasta paketista tulee joku Juicy Bomb ja sehän meni oikein. Tästä nyt meikkaa vaan semmonen keltainen meikinpoisto. Koska tää on ihan sama värinen. Nyt mä haluan nähdä, että se näyttää. Eli kattokaa, että aha jää. Siellä ei vielä avautunutkaan mikään. Oh my god! Karnielin meikinpoistoaine. Oikeesti wow, jes. Mä sain joku uutuksen. Tämmönen Garnier Skin Active Miller. Tämmönen kuplainen ruusu. Tossa ruusu. Siis mä oon aina halunnut tätä. Niin tähän nyt sopisi, että tää on se, mitä mä aina halunnut. Eli siis tää on mun ihan lemppari. Nyt tähän videoon viimeinen lahja tulee tässä. Ja mä veikkaan, että täällä on 2 sellaista. Normaalissa nyt on noita paketteja. Tossa on kuva. Tai jotenkin kuva tossa ehkä jotenkin. Niin joku sellainen mä leikkaisin. En mä kyllä tiedä mitä mä voin edittää siihen. Okei, jotenkin. Okei, tässä on sitten taas, että tässä on vaan joku tämmönen
teaspoon. Mikä tämmönen pinkki. Kattokaa mitä se meni ostaa. Smoothin täällä. Ja nyt varmaan te luulette, että täällä ei oikeesti oo mitään, niin kyllä täällä on. G. Siis niinku tohon isompi kuin semmonen normi. Mä en ehkä kestä. Tää tulee kyllä meikkipöydälle. Mut kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa videossa. Tilaa kanava, tykkää. Ja muistakaa, että 5/10 seuraajaa, niin sitten tulee skin